Terveisiä eduskunnasta. Tämän viikon vakava kysymys pandemiatilanteen ohella on Valko-Venäjän tilanne. Valko-Venäjä on yllättävän lähellä Suomea maantieteellisesti oleva maa, 10 miljoonan asukkaan kansa, jossa kansa on nyt noussut epädemokraattisten vaalien jälkeen täysin oikeutetusti vaatimaan vapautta. Meillä suomalaisilla on ollut suuri onni saada nauttia vapautta valtiollisesti itsenäisessä maassa viimeisen reilun 100 vuoden ajan. Vapauden turvaaminen on vaatinut valtavia ponnisteluja ja suuria uhrauksia historian saatossa. Mutta vapaus on nimenomaan ollut se tekijä, jonka varaan Suomesta on voitu rakentaa menestyvä ja hyvinvoiva maa. Samalla tavalla valkovenäläisillä on oikeus vapauteen, ja nyt Suomen ja Euroopan unionin tärkeä tehtävä on tukea Valko-Venäjän kansaa järjestämään asiansa niin, että maassa voidaan järjestää vapaat ja demokraattiset vaalit, joilla valta saadaan vaihdettua. Valko-Venäjä sen sijaan ei tarvitse naapurinsa Venäjän väkivaltaista sekaantumista asioihin. Venäjä on viime vuosina uhkaavalla ja väkivaltaisella tavalla kohdellut naapurimaitaan hyökkäämällä Georgiaan vuonna 2008, hyökkäämällä Ukrainaan vuonna 2014. Ja Valko-Venäjästä ei saa tulla samanlaista jäätynyttä konfliktia. On muuten mielenkiintoinen historiallinen asia ja meidän suomalaistenkin vakavasti tutkiskeltava kysymys, että Venäjällä on Euroopassa 5 ei-NATOon kuuluvaa naapurimaata. Georgia, Ukraina, Valko-Venäjä, Azerbaidžan ja Suomi. Valko-Venäjän kysymys on aivan itseisarvoisen tärkeä valkovenäläisille. Mutta se on maailmanpolitiikassa myös kokoaan suurempi sen vuoksi, että siinä missä 1990-luvulla maailmassa kuljettiin kohti lisääntyvää demokratiaa, ihmisoikeuksia ja oikeusvaltiota, joiden varaan pystyttiin rakentamaan hyvinvointia ja menestyviä yhteiskuntia eri puolille maailmaa, on viimeinen pari vuosikymmentä kuljettu väärään suuntaan, jossa autoritääriset johtajat ovat koventaneet otettaan vallan kahvassa. Valko-Venäjän onnistunut vallanvaihto demokratiaan ja kohti ihmisoikeuksia ja toimivaa oikeusvaltiota sekä sen pohjalle rakentuvaa vapaata ja vaurasta yhteiskuntaa olisi todella tärkeä osoitus koko kansainväliselle yhteisölle siitä, mitkä ovat kestäviä arvoja tulevaisuuteen. Tämän vuoksi Suomen ja Euroopan unionin tulee olla aktiivisesti Valko-Venäjän kansan puolella ja estää Venäjää sekaantumasta väkivaltaisesti tilanteeseen.